Oli kulunut jo vuosi siitä, kun Tiina erosi miehestään, ja nyt hänen oli helppo muistella ja puhua tapahtuneesta, mutta aluksi naisen oli kivuliasta ja epämiellyttävää edes ajatella sitä. Tiina ei olisi voinut kuvitellakaan, että hänenlaistansa naista voitaisiin ylipäätään pettää. Tiina oli kaunis, kunnianhimoinen ja älykäs. 30-vuotiaana Tiina oli pienen lounaspistron omistaja, hänellä oli oma osakehuoneisto ja pieni maalaismökki, jonka hän oli perinyt isoäidiltään. Mutta ilmeisesti tämä ei riittänyt Mikolle, hän tarvitsi adrenaliinia. Mies halusi edes jotenkin erottua joukosta ja hivellä itsetuntoaan, eihän hän itse ollut saavuttanut mitään. Kaikki, mitä hänellä elämässään oli Tiinan ansiota. Se päivä, jolloin kaikki tapahtui, ei eronnut mitenkään muista päivistä. Aamulla Tiina ja Mikko lähtivät yhdessä töihin. Mikko työskenteli Tiinan kahvilassa hankintavastaavana ja pääsi usein vapaalle ennen vaimoaan. Tiina taas eli kahvilalleen, viipyi usein myöhään ja palasi kotiin vasta myöhään illalla. Mutta sinä päivänä nainen vapautuikin yllättäen aiemmin. Hän haaveili siitä, miten tulisi kotiin. He avaisivat Mikon kanssa viinipullon, söisivät herkullisen illallisen ja viettäisivät vihdoin illan yhdessä. Mutta Tiinan haaveiden ei ollut määrä toteutua. Kun hän astui sisään asuntoon, hän kuuli makuuhuoneesta outoja ääniä. Tiina riisui kenkänsä ja pitäen niitä käsissään käveli makuuhuoneeseen. Siellä hän näki, kuinka hänen sängyssään makasi lemmenpari, Mikko ja jokin nuori nainen. Tiina oli yleensä rauhallinen ihminen, mutta tällä kertaa tunteet ottivat hänestä vallan. Mitä täällä tapahtuu? Pari ponnahti irti toisistaan ja Tiina sen kummemmin miettimättä viskasi heitä kengillään ja huusi: "Painukaa helvettiin täältä molemmat!" Yleensä Tiina vastusti voimankäyttöä tai äänekkäitä riitoja, mutta ei tällä kertaa. Mikko säikähti ja istui hiljaa räpytellen silmiään, tietämättä mitä sanoisi puolustuksekseen. Sen sijaan hänen heilansa katsoi Tiinaa röyhkeästi ja sanoi hymyillen: "Painu itse." "Sanoinko jotain epäselvää?" Tiina tarkensi. "Painukaa ulos minun asunnostani, kuuletteko?" "Mene itse täältä", Vosu vastasi röyhkeästi. Tiina oli järkyttynyt tämän sivistymättömän naisen käytöksestä. Tämä käyttäytyi kuin olisi itse täällä pomo. Tiina ei sietänyt tällaista röyhkeyttä, meni sängyn luo ja alkoi kiskoa peittoa heidän päältään. Lopulta Mikko havahtui ja alkoi vetää vaatteita päälleen. Hänen naisensakin alkoi pukeutua, mutta teki kaiken kiirehtimättä ja luoden röyhkeitä katseita. Mikko mutisi jotain ja yritti laiskasti selittää kaikkea. Tiinalle ei tarvinnut selittää mitään, hän näki kaiken muutenkin omin silmin. Mikon rakastajatar sanoi hänelle vihaisesti: "Miksi edes selität tuolle kanalle mitään? Heitä hänet ulos täältä, sinulla on siihen täysi oikeus." Tiina puhkesi nauruun. "Mikä ihmeen oikeus? Mikko, etkö kertonut hänelle, kuka tämän asunnon omistaa?" Nainen hiljeni äkkiä ja katsoi miestä, joka alkoi hermostua. Tiina ei hämmentynyt, vaan ilmoitti, että tämä asunto oli hänen jo ennen avioliittoa, joten hänen ei todellakaan tarvinnut häipyä. Näiden sanojen jälkeen rakastajatar toivotti Tiinan tukehtuvan asuntoonsa ja että he Mikon kanssa vuokraisivat omansa. "Mikko, rakkaani", Tiina hymyili, "luulen, että olet löytänyt itsellesi sopivan kumppanin, joten elättäköön hän nyt sinut, et työskentele minulla enää." Rakastajatar odotti, että Mikko vastaisi tähän jotain, mutta hän vaikeni. Ja silloin nainen ymmärsi, että kaikki mitä mies oli hänelle kertonut, oli röyhkeää valhetta eikä miehellä ollut yhtään mitään. Hän läimäytti Mikkoa kasvoihin, lateli perään kirosanoja ja ryntäsi sitten ulos asunnosta. Mikko puolestaan heitettiin kynnyksen yli jälleen yhden epäonnistuneen anteeksipyyntöyrityksen jälkeen. Kaikkea tätä seurasi avioero, minkä jälkeen Mikko, menetettyään kaiken, muutti asumaan äitinsä luo. Miehellä ei ollut mitään, ei edes rahaa, asunnon vuokraamiseen. Kaikkien avioliittovuosien aikana hän ei ollut säästänyt mitään, koska hän oli tottunut elämään leveästi vaimonsa siivellä, ja nyt hän oli jäänyt myös ilman töitä. Hänen täytyisi etsiä uusi. Tiina arveli, ettei hän löytäisi sellaista pian.
koska työntekijänä Mikko oli surkea, laiska ja huolimaton. Aika kului. Tiina toipui vähitellen ja olisi lakannut kokonaan ajattelemasta epäonnistunutta avioliittoaan, ellei Mikon äiti, entinen anoppi, olisi soittanut Tiinalle ja nostanut meteliä. Hän käänsi kaiken niin, aivan kuin hänen köyhä ja onneton poikansa ei olisi syyllinen mihinkään. Poikahan oli tässä tilanteessa suorastaan uhri. Kaikki oli Tiinan syytä, tuon riivatun. Jos hän olisi pitänyt kunnolla huolta miehestään, tällä ei olisi ollut halua katsella muita naisia. Kävi ilmi, että Tiina oli heidän perheessään despootti, joka kiusasi Mikkoa eikä antanut hänelle mahdollisuutta kehittyä. Kuultuaan tämän Anopiltaan Tiina ällistyi. Kuinka tämä nainen ylipäätään kehtasi avata suutaan? Tiinahan oli antanut miehelleen kaiken, rakastanut, ruokkinut, hankkinut hyvän työpaikan ja jopa tarjonnut Mikolle mahdollisuutta kouluttautua hänen kustannuksellaan, mutta mies ei ollut halunnut. Ja nyt, katsokaas, Tiina osoittautuikin vielä huonoksi. Ennen kaikkia näitä tapahtumia Anoppi oli suhtautunut Tiinaan aivan eri tavalla. Hän ei ollut pysyä nahoissaan ilosta, kun hänen Mikkonsa oli asettunut niin hyvin aloilleen. Vaimolla oli rahaa ja oma asunto. Mutta nyt tämä epämiellyttävä, tekopyhä nainen ilmoitti entiselle miniälleen, että hän oli aina tiennyt Tiinan olevan roskaa, ja Anoppi soitteli melkein joka päivä ja raastoi Tiinan hermoja. Hän yritti jopa jakaa Tiinan asunnon, jotta hänen pojallaan olisi edes jotain, sillä Mikko oli hänen mielestään tuhlannut Tiinaan elämänsä parhaat vuodet, ja Tiina olisi voinut kiittää häntä siitä. Anoppi sanoi, että jos Mikko ei olisi tuhlannut aikansa Tiinan kuppilassa, hän olisi voinut jo perustaa oman yrityksensä. Onhan hän niin älykäs ja lahjakas. Tiina oli se, joka pilasi hänen elämänsä ja uransa. Tiina käski Anopin painua helvettiin. Luonnollisestikaan entiset sukulaiset eivät onnistuneet viemään oikeusteitse mitään. Kun he ymmärsivät, etteivät saisi entiseltä minieltä mitään, he jättivät Tiinan rauhaan. Pitkään aikaan Tiina ei kuullut heistä mitään. Aika kului, ja nainen unohti vähitellen tapahtuneen. Hän alkoi viettää paljon aikaa maaseudulla, sillä luonto ja puhdas, raikas ilma olivat parhaat sielunlääkärit. Tiina rakasti viettää siellä aikaa. Hän tuli paikalle joka viikonloppu, puuhasteli kasvimaalla, kasvatti hedelmiä ja vihanneksia ja teki sitten kerätystä sadosta säilykkeitä talven varalle. Kauan sitten hänen isoäitinsä oli opettanut hänelle kaiken tämän. Tiina jopa sisällytti joitakin säilykkeitään kahvilansa kausimenuun. Asiakkaat rakastuivat erityisesti hänen mansikkamarmeladiinsa ja luumuhilloonsa. Maaseudulla ei ollut aikaa masentua ja surra, siellä oli aina tekemistä. Sitä paitsi entinen mies ei juuri koskaan ollut käynyt täällä, ja tämä maalaismökki oli täynnä vain miellyttäviä muistoja, joissa ei ollut Mikko. Nainen luuli, ettei Mikko edes muista, missä tämä mökki sijaitsee, mutta Tiina erehtyi. Entinen mies ei todellakaan ollut unohtanut, missä hänen maalaismökkinsä sijaitsi. Tästä tuli Tiinalle epämiellyttävä yllätys. Saavuttuaan mökille jälleen eräänä viikonloppuna Tiina näki, että hänen tonttinsa portilla seisoi Mikon vanha auto. Tiina rypisti kulmiaan ja mietti, minkä ihmeen takia hän oli tänne raahautunut. Kun Tiina ajoi maalaismökkinsä pihaan, auringonlaskun viimeiset säteet leikittelivät hänen mökkinsä seinillä, mutta idylli oli rikkoutunut. Hänen entinen miehensä Mikko hääri autonsa takakontin kimpussa pinoten sinne huolellisesti puutarhatyökaluja ja muita tavaroita hänen mökistään. Tiina ei voinut uskoa silmiään. Ajatella, että joku saattoi vajota niin alas, että vei lapiot, oksasakset, ämpärit ja muun pikkutavaran. Vaikutti siltä, että ryöstäjät olivat vasta alkaneet tyhjentää Tiinan mökkiä. Mikko kantoi ulos purkkeja Tiinan tekemiä säilykkeitä, ja Anoppi repi sillä aikaa kasvihuoneessa tomaatteja, joita Tiina oli kasvattanut valmistaakseen pizzakastiketta uuden reseptin mukaan. Tiina ei miettinyt kauan. Hän päätti soittaa poliisille. Kyllä poliisi näiden lurjusten kanssa pärjäisi. Heille oli annettava opetus kertaheitolla. Poliisia ei tarvinnut odottaa kauan. He saapuivat nopeasti. Anoppi ja hänen poikansa olivat järkyttyneitä.
He eivät odottaneet jäävänsä kiinni verekseltään, saati sitten ajatelleet, että Tiina päättäisi turvautua niin radikaaleihin toimenpiteisiin. Tiina sanoi tekevänsä rikosilmoituksen. Kun entinen mies ja Anoppi ymmärsivät hänen olevan tosissaan, he alkoivat nimitellä häntä mitä iljettävimmillä sanoilla. Tiina katsoi heitä ylenkatsoen ja vastasi, joudutte vastaamaan myös loukkauksistanne. Tulen vaatimaan korvausta henkisestä kärsimyksestä. Poliisi vahvisti, että Tiinalla oli siihen oikeus. Silloin Anoppi ja poika hiljenivät ja alkoivat vedota poliisien sääliin. He alkoivat kertoa näille, että Tiina oli jättänyt heidät puille paljaille ja nyt he yrittivät saada häneltä irti edes jotain. Poliisi vastasi, ettei näitä asioita ratkaista tällä tavalla. Tässä tapauksessa kyseessä on rikosasia, rikosilmoitus on tehty ja oikeuslaitos päättää jatkosta. Yllättäen kyyneleet silmissä Anoppi alkoi anoa, ettei Tiina tekisi ilmoitusta. Mikkokin alkoi pyytää sääliä. Äiti on sairas. Hän hoitaa tätä, eikä siksi voi mennä töihin. Tiina kuunteli tämän ja vastasi. Vai sairas? Näin kyllä. Millaisella vauhdilla hän hääri minun kasvihuoneessani? Kaiken kaikkiaan äiti ja poika vietiin poliisiasemalle. Tiina ei aikonut perua ilmoitustaan eikä antaa heille anteeksi vain tuosta noin. Sitten oli oikeudenkäynti. Mikko ja hänen äitinsä velvoitettiin maksamaan Tiinalle vahingonkorvauksia henkisestä kärsimyksestä, ja sillä he pääsivät vielä vähällä. Entiset sukulaiset saivat hyvän opetuksen. Oikeudenkäynnin jälkeen he eivät edes kironneet Tiinaa päin naamaa, mutta selän takana he varmasti lähettivät hänen suuntaansa kaikki tuntemansa kirosanat. Mikon oli pakko myydä ainoa asia, mitä hänellä oli, autonsa maksaakseen korvaukset entiselle vaimolleen. Sen koommin Tiina ei nähnyt eikä kuullut entisestä miehestään eikä tämän äidistä mitään. Ehkä he lopulta rauhoittuivat. Todennäköisesti rangaistus oli heille hyväksi. Rakentakoot mieluummin omaa elämäänsä sen sijaan, että tunkeutuvat toisten elämään